Nyt on se aika tilaisuudesta, kun kutsumme tuon Siperian tiikerin tänne meidän luoksemme. Yrjö, ole hyvä. Se on karhu. Se on karhu, mutta se on, tällä kertaa se on tiikeri. Niin rakkaat ystävät, se Siperian tiikeri on katoava laji, ja niitä on siellä pari sataa enää siellä Ussuriskin alueella, mutta karhuja on 10 000, että tuossa on vähän niin kuin toivoa siihen suuntaan. Eli sillä se kaikki alkoi, että tosiaan kun on jo mainittu tämä Ylivainion herätyskin, niin meitä sitten kutsuttiin silloin 40 vuotta sitten, se oli kesäkuussa. Noin 150 teologia olimme Vivamossa, eli puhelimella mullekin tuli kutsuja miettimään, arvioimaan sitä herätystä, joka oli. Ja se oli hyvin poikkeuksellinen kokous, koska kukaan ei esittäytynyt missään asiassa asiantuntijaksi. Kyseltiin, oli semmoinen rakkauden läsnäolo, siunattiin toisia ja rukoiltiin Jumalan lahjoja. Ja niin siitä se sitten lähti. Ja yksi hämmästys oli siellä, se oli 2 raamatutunnin pitäjää, Ulla-Kristina Sjöman ja sitten oli Erkki Pennanen, Pirkkalan kirkkoherra rovasti. Ja muista hänet aikaisemmilta ajoilta, hämmästys oli erittäin suuri. Häntähän pilkattiin punapapiksi ja seurakunnassakin oli kiistaa ja siellä hän oli täysin muuttunut mies. Ja samoin aikoin sitten Tampereella Aleksanterin kirkossa pidettiin näitä sana- ja rukouksen iltoja, ja Tapani Ruokanen kirjoitti Suomen Kuvalehdessä, oli etusivullakin, että nyt kirkossakin kaadutaan. Ja tämä Erkki Pennanen sitten, jonka kanssa saimme tehdä työtä myöskin siellä Ruokolahden näillä hiihtolomakursseilla, paljon kävi ihmisiä Etelästä ja Hämeenlinnastakin, Olli Valtonen hänen sillä aikanaan aloitti. Niin hän kertoi, että kun, oliko se nyt kirkkovaltuuston puheenjohtajan kanssa julkiset riidat, ja se oli toinen pääsiäissunnuntai, he kirkossa kohtasi julkisesti valtuuston puheenjohtaja pyysi anteeksi. Sen jälkeen rupesi kansalakoon penkkeihin, ja siitä se lähti. Ja sitten seuraava juttu siitä Vivamosta oli Mikkeli, ja siellä oli ensin seurakunnan työntekijöille ja sitten oli seurakuntalaisille, oli se viikonloppu. Ja siellä laulettiin ensimmäistä kertaa nyt näitä uudempia ylistyslauluja. Silloin ruvettiin kutsumaan niitä ylistyslauluiksi ja ne valloitti minutkin ja siitä päästiin liikkeelle. Ja Mikkelissä syntyi uudistusta ja tuomiorovasti Seppo Löyttö sitten jäi rivievankelistaksi hoitamaan näitä uudistuneita ja että leviää. Se on Suomen kirkossa ainutlaatuista, en tiedä, onko kukaan tuomiorovastista lähtenyt evankelista, mutta päinvastoin riittää tunkua kyllä. Ja Kirstin kanssa he mallikkaasti hoitivat ja pitivät sitten yhteyksiä ihmisiin, kirjettä ja muuta. Ja oli kyllä hienoa jossakin, kun me pidettiin silloin myöskin paljon näitä työntekijöille kokouksia. Ja esimerkiksi Karjasillan kirkossa, muistan kun oli tämmöinen työntekijäkokous, niin Kirsti siihen alkuun pisti tosi vahvan profetian, että luulen, että sielläkään ennen koskaan oltu sitä nähty. Ja näin, ja se, siis tällaiset ihmiset, ne ovat kullanarvoisia, nyt eivät vaan jaksa enää sitten olla sillä tavalla liikkeellä kuin ennen. Ja mekin sitten aloitettiin Hämeenlinnassa. Ensiksi oli sillä, että kun meillä oli tämmöistä rukousherätystä, armolain herätystä, me kokoonnuttiin kodeissa ja rukoiltiin yötä myöten myöskin Neuvostoliiton kaatumisen puolesta, tai tämän rautaisilipun. Ja sitten tuli niin paljon porukkaa, että me kutsuttiin sitten ihmiset, Poltinahan seurakuntatalo, aloitettiin siis nämä ylistyslaulun rukousillat, niitä on nyt pidetty toukokuussa, nyt tulee 36 vuotta säännöllisesti, kerran kuussa. Ja näin, ja sitten me päätettiin kutsua ihmiset, järjestetään kirkon ylistyspäivä. Tulkaa Hämeenlinnaan ylistämään, ja sinne tuli eri puolta
ylistyskuoroja ihmisiä tuli. Meilläkin oli sitten pitkään aika iso ylistyskuoro, jonka kanssa kierrettiin pitkin Suomea. Ja se oli aika mukavaa, että auto oli täynnä ja siellä oli koiratkin mukana. Ja lapset. Ja muistan sen ensimmäisen. Oli ihana nähdä valtava joukko. Marssimme seurakuntatalolta kirkkoon ja sitten kun siellä alkoi tampuriinit soida ja alkoi tämä ylistys, niin jotenkin ihmiset oli täynnä kiitollisuutta, että nyt tämä tapahtuu kirkossa. No sitten mä rupesi tulemaan niin paljon väkeä myöhemmin, että siirryttiin urheiluhalliin. Oli niitä varmaan 10-11, en ole tarkasti laskenut. Ja meillä oli sitten pari kertaa ainakin iso ylistys. Ensimmäiset ylistysmaarissit 1000 ihmistä kaupungin keskustassa ja kävelykadulla kokous. Ja eka kerralla tuli uskoon moskovalainen perhe, josta tuli mullekin sitten tukikohta Moskovaan. Ja tärkeää koko tässä Siperian työssä. 86 vuonna me kävimme, oli 5 päivän konferenssi Birminghamissa, Euroopan karismaattinen konferenssi, 7000 ihmistä, Hämeenlinnastakin oli 30, suomalaisia 250, oma lento. Ja me suomalaiset saatiin olla englantilaisissa kodeissa ja se oli aika hauskaa, kun nämä Hämeenlinnankin 30 ihmistä, suurin osa ei osannut edes englantia, mutta ne pärjäsi siellä miljoona kaupungissa, ne liikkuu metroilla ja aivan upeita. Ja siellä sitten opetettiin nimenomaan tätä parantumista. Tämä John Wimberg oli varmasti siihen aikaan tunnetuin tämmöinen radikaali saarnamies ja opetti juuri tätä sairauden parantumista. Ja siellä tämä Pirkko Jalovaarakin parantui. Ja sen jälkeen me sitten meillekin aloitettiin, otettiin kaikki seurakuntalaisia mukaan tähän rukouspalveluun, koska aikaisemmin vaan me työntekijät teimme sitä. Ja sitten vähän ajan päästä, muutaman kuukauden päästä, meillä oli Vivamossa iso koulutus, 200 ihmistä oli siellä ja siitä se oikein lähti, ryöpsähti menemään. Ja edelleenkin meillä tässä nytkin istuu meidän ystäviä ja meillä on Hämeenlinnassa Jumalanpalveluksessa yhteyksissä on sitten rukouspalvelu, että ei ole vain meidän Poltinahon illoissa ja se oli mielenkiintoista. Kun niissä meidän omissa illoissa kävi ihmisiä Helsingistä asti, koska meillä sitten rukoiltiin ihmisten puolesta. Ja nythän se on onneksi levinnyt. Ja siinäkin oli aika kova taistelu, että saatiin Jumalan palveluksiin tämä, että ihmiset voi jättää niin kuin rukouspyyntöjä. Sekään ei ollut mikään itsestäänselvyys. Että hyvin useimmissa seurakunnissa on ollut näitä sana- ja rukouksen iltoja. Tai niin kuin meillä on ylistyslaulun rukousillat. Ja sitten oli 88, 90 isot konferenssit, varsinkin jälkimmäinen Ruotsissa, Göteborgissa molemmat seuraavassa. Jälkimmäisessä oli kanssa yli 7000. Ja varmaan eniten porukkaa liikkui silloin, kun oli sitten tämä Nokian herätys, joka siinä oli meidän kanavoitu siihen mukaan. Oli nämä kaksi Markkua siellä mukana, Ylipää ja Koivisto. Ja sitten tänne Riihimäkeen liittyy paljon lämpöisiä muistoja. Me ollaan täällä Riihimäessä, aloitettiin kanssa rukousillat ja ollut monenlaista yhteyttä Hämeenlinnan suuntaan. Täällä on ollut monta sitten tämmöistä isompaa tapahtumaa. Eli me muutettiin ne ylistyspäivät sitten niin kuin hengenuudistuksen kesäjuhliksi. 93 oli sikäli mulle erikoinen tilanne, että me oltiin silloin tuolla urheiluhallissa myöskin ja en tiedä, oliko lähempänä 1500 se joukon määrä. Se oli valtavan lämmin päivä ja yli puoleen yöhön rukoiltiin valtavat jonot. Ja sitten se oli mulle tärkeää, koska silloin mut siunattiin tähän Siperian työhön. Siitä se sitten lähti. Sitten semmoinen merkittävä asia on myöskin ollut, sitten meillä on ollut myöskin tämän kirkon ylärakenteen kanssa tätä yhteistyötä, eli tämä kirkon rakentajat foorumi. On ollut siihenkin liittyviä kokouksia ja itse olen tosiaan ollut ihan alusta lähtien, sitten kun meidän oli pakko organisoitua, koska täytyy rahaliikennettä hoitaa, niin sitten olen ollut näissä hallituksissa tähän asti ja 10 vuotta myöskin puheenjohtajana ja toimittanut tätä kädenojennuslehteä. Että kiitos vaan täällä oleville Ristolle ja Vesa Kunnakselle tästä Riihimäen ja sitten myöskin Kalle Ruhuttusesta, joka on ollut täällä kirkkoherrana ja oli myöskin siellä
sitten siellä Ruokolahdella opiston johtajana. Tässä tämmöinen pieni pikakatsaus. Ja näistä Siperian jutuista, niin mitä mulla on nyt siellä tuossa kirja meidän pöydällä tuolla, mistä tuo Outi istuu, niin siellä on sitten tätä mun viimeisintä tämmöistä kirjettä, niin siitä voi ottaa, jos se kiinnostaa ja haluaa. Ja siellä on myöskin tämmöinen Ale Israelin matka, jonne pitäisi kyllä aika pian ilmoittautua, jos meinaa tulla mukaan, koska ne paikat rupeaa olemaan pikkuhiljaa loppumaan, mutta vielä on mahdollista. Ja sen verran siitä vaan siitä Siperiasta vielä, että kun ensimmäisen seurakunnan sitä perustin silloin 93 Krasnojarskin miljoona kaupunkiin, Inkerin kirkon siis, niin sitten syntyi monenlaisia yhteyksiä. Siellä oli Suomesta jo käynyt saarnaajia ja muitakin ennen minua ja on ollut tämmöistä liikennettä puolin ja toisin, niin nyt olin siellä marraskuun lopussa. Ja siellä on nyt syntyi tämmöinen suomalais-venäläinen ortopedinen sairaala. Ja kun nämä Siperian ystävät tutki, että missä on kaikkein parhaiten koko Euroopan kävijät läpi, niin Suomessa oli. Ja sitten on yhteistyössä on tämä neosairaala Turusta, josta tämä Sakari Oravakin toimi, joka mukki operoi nyt tässä kesällä, kaaduin Siperiassa. Ja sitten on Coxa Tampere ja Orton Helsinki. Ja tämä johtaja on sitten mun ystäväni ja hänen äitinsä on ollut karjalainen, keräsi näitä inkeriläisiä ennen kuin mä siellä olin ja saatiin sitten niin kuin seurakunta pystyyn ja hänen miehensä on sitten tämän pojan isä on yksi maailman tunnetuimpia sydänlääkäreitä. Hänen klinikkansa voitti muutamia vuosia sitten maailmanlaajan kisa, jossa oli 800 klinikkaa ja Amerikasta tultiin katsomaan, että voidaanko Siperiassa voittaa. No siellä voitetaan paljon muutakin. Mutta eikö se ole paljon parempi, että tehdään yhteistyötä kuin jotakin pakotteita, josta ei ole kenellekään mitään hyötyä, mutta kun haittaa päinvastoin. Mutta mulla oli sanoma teille tähän, että mä en nyt jatka tätä muistelua enempää. Ensinnäkin niin länsimaisessa yhteiskunnassa me ollaan nyt ajauduttu kriisiin nimenomaan tämän perheen osalta. Jo antiikin filosofi Platon esitti kirjassaan tasavalta, että parhaimmissa yhteiskunnissa tulevaisuudessa ydinperhe puretaan ja lasten kasvatus annetaan valtion tehtäväksi. Ja Karl Marx piti perhettä riiston välineen. Ja Neuvostoliitossa aluksi luovuttiin perheestä, aikuiset voivat elää vapaissa suhteissa ja sitten lapset lastenkoteihin ja siellä yhteiskunta sitten huolehtii. Mutta hyvin äkkiä palattiin takaisin hyvin tiukkaan perhekäsitykseen. Tänä päivänä sitten tämä tasa-arvoideologia sitten moukaroi ydinperhettä Suomessa. Syyskuun 15. päivä Yle julkaisi tällaisen uutisen, että Opetushallitus puhdistaa ruokarukoukset päiväkodeista. Mä sitten kirjoitin Hämeen Sanomiin tästä asiasta ja sitten kysyin, että onko Suomesta tulossa Neuvostoliitto, jossa lapsilta saatettiin koulussa kysyä, että rukoillaanko teillä, pidetäänkö teillä juhlia. Jos pidettiin, niin pahimmillaan lähdettiin Siperiaan. Että onko nyt opetushallitus estämässä lapsia rukoilemasta ja siunaamasta ruokaansa, koska katovuosi oli tullut. Et ymmärrättekö, meillä tuli katovuosi ja se ei ole mikään pikku juttu ollenkaan. Ja näin. Oli siinä sitten monta muutakin asiaa ja sitten panin lopuksi, sitä ei kyllä Hämeen Sanomat julkaissut, mutta kirjoitin sinne lopuksi, että kun yhdessä talossa lapset oli kotona ja sinne tuli rosvot ja ne yritti saada ove auki ja lapset, semmoiset 4-5-vuotiaat, ne sitten pelästyi ja meni sinne keittiön pöydän alle sitten, oli sinne piiloon sitten, kun oli sen verran iso tyyki pöydässä. Ja ne nyt ei sitten päässyt kuitenkaan rosvot tavoitteensa, vanhemmat tuli kauhistua, että mitä täällä on tapahtunut, lapset kertoi ja sitten kertoi, että he sitten rukoilikin siellä, sitten kysyivät, no mitä te rukoilitte? Siunaa Jeesus ruokamme. Aamen.
Kuulkaa, lapset on tässä maassa valtava voimallisia rukoilijoita. Mä voisin puhua teille vaikka kuinka paljon mä oon rukoillut Siperiassa pienten lasten kanssa, jotka näkee todella vanhempiensa tilanteen ja muunkaan väkeviä ne rukoukset on. Ja sitten opetushallitus vastasi ja kerrottiin, ei, opetushallitus voi estää ihmisiä rukoilemasta. Nämä on paikallisesti sovittavia asioita ja sitä ennen uutisessa oli, että kuinka Vetelissäkin päiväkodissa oli lopetettu, joille jotkut murhemielinkin ja siirretty tämmöiseen loruun. Ja nyt on taas tullut tämmöinen, että miten koulussa nyt sitten pitäisi purkaa niin kuin nämä sukupuolirajoitukset ja nyt on ihan uusi käsitys tulossa siitä, että tämä on aika kova haaste niin kuin kristityille perheille, että mitä siellä oikeasti opetetaan. Koska eihän meillä tule sitä se terveitä lapsia tässä kohtaa, jos joku porukka pääsee niin kuin sotkemaan tämän luontaisen terveyden, joka ihmisellä on. Siis perhehän on kuitenkin se työpaja, jossa inhimillistä pääomaa valmistetaan. Yksi sosiologi sanoi, että tämä kristinuskon kasvu silloin aikanaan pienestä lahkosta maailman uskonnoksi tuli erityisesti siitä, että siinä arvostettiin ydinperhettä. Kielsi avioliiton, sukupuolisen seksin, lapsenmurhat, abortit ja sitten nämä homosuhteet. Ja tämä sitten kutsui ihmisiä ja veti luokseen niin kuin pakanuudesta. Ja väestön kasvun mukaan sitten kristittyjen osuus, niin kuin, se sitten vahvistui. Roomassa ja Kreikassahan oli hyvin tavallista se, että miehellinen avioliitto on meno. Hänellä oli tämmöinen nuori poika ja hän saattoi olla vielä sen jälkeenkin. Keisari Nero eli useamman naisen kanssa jonkinlaisessa avioliitossa. Sitten hän jossain vaiheessa otti nuoren pojan ja eli hänen kanssaan ja hänet puettiin sitten naisen asuksi ja esitti koko maailmalle. Tässä on nyt keisarinna sitten. Näin. Uskolla on oma kieli ja ihminen ei opi puhumaan sepittämällä itse oman kielensä, vaan yhteisössä, jossa on omat kielioppisäännöt. Ja kielitaito kehittyy toisten seurassa. Ja Jumalan puhe opetaa luonnollisemmin kotona, jossa sen kuuleminen tulee myöskin testatuksi. Ja näin tämä kristitty koti on lahja ja tehtävä. Korkein koulu, joka ohjaa oman pahuuden paljastumiseen, opettaa itsehillintää ja anteeksi pyytämistä toisten heikkouden kärsimistä. Se on paikka, jossa korvakuuloke ristillisyys ei toimi. Ja sitten mulla on aika haaste. Vaikka nyt 44 vuotta on ollut jo pappina, niin mä en ole koskaan tästä teemasta sanonut, mistä teille nyt sanon. Eli korkeasta veisusta. Tähän kirja on herättänyt hyvin monenlaisia reaktioita ja tuntemuksia myös kirkon piirissä. Siinä onhan se maailman upein rakkausruno ja paljon enemmän. Ja on ollut monenlaista suhtautumista. Juutalaisuudessakin yhteen aikaan, en tiedä onko vielä, niin oli ajatus, että vasta 20-vuotiaana on hyvä lukea tätä korkeata veisua. Martti Luther, joka oli muuten hyvin sanatarkka Raamatun ymmärtämisen ja selittämisen kannalla, hän selitti hyvin niin kuin symbolisesti tätä laulujen laulua, liittäen sitä Salomonin maalliseen valtakuntaan. Ja Lutherin aikanahan kirkko oli aika pitkälle sama kuin yhteiskunta. Mutta tässä luterilaisuudessa niin avioliitto jäi sitten niin kuin maallisen järjestyksen alaiseksi, kun taas ortodokseilla, katolisella avioliitto on sakramentti ja anglikaaneillekin se on hyvin sakraali asia. Laulujen laulu, kaikkein pyhin. Kaikkein pyhin oli temppelissä Jumalan kohtaamisen paikka. Ja laulujen laulu paljastaa kaikkein pyhimmän, polttavaa pyhyyttä täynnä. Laulujen laulu on kaikkien laulujen yläpuolella oleva laulu. Jumala itse on Herrojen Herra ja kuningasten kunias, kaikkein pyhin. Yhteyttä Jumalaa. Yhteyden laulu, kaksi osapuolta. Laulujen laulussa on hyvin värikkäästi kuvattu aistelisuus,
viittaa kaikkein pyhimpään rakkauteen. Sulamilaiseen neitoon Salomon omaan. Tätä Sulamia ei ole voitu paikallistaa. Sulamit on rahvaan neito paimentolainen. Salomonkin on alentunut kuninkaasta paimeneksi, ihastunut rahvaan neitoon. He ylistävät vuorotellen toistensa kauneutta. Tämä kaikki on väkevästi ilmaistu ruumiin kielellä intohimoista rakkautta. Ja tässä paljastavaisuudessa onkin nähty viittaus Jumalan temppelin salattuun kaikkein pyhimpään. Kun olemme saaneet maistaa pyhimmän rakkauden aistelisuutta, kaikki sen rinnalla on kehnoa. Se jättää meihin janon, joka tulee esiin, kun pääsemme ymmärtämään, mitä meidän aikamme on avioliitolle tehnyt. 60-luvulla alkaneella vapaan seksin aikakaudella tuleva paavi, Paavali Johannes II, aloitti vuosikymmenten työn testaten ajatuksiaan suurella määrällä nuoria, joiden kanssa hän keskusteli, ja nuorethan oli hänen niin kuin sydämensä asia. Ja hän on luonut tämän ruumiin teologian, joka nyt on suomeksikin saatavana. Ja se tulee vielä räjähtämään tässä meidän ajassamme. Paavi sanoo, se minkä ihmisen erottinen erosrakkaus sulkee sisäänsä, avaa uuden horisontin. Rakkauden toinen horisontti puhuu toista kieltä. Rakkaus, joka näyttää tulevan näkyviin persoonan toisesta ulottuvuudesta, joka kutsuu toisenlaiseen yhteyteen. Laulujen lauluissa sanotaan, miten kaunis, miten ihana oletkaan rakastettuni, riemuni. Sinun vartalosi on kuin palmupuu, sinun rintasi ovat sen tertot. Minä ajattelen, tuohon palmuun minä nousen, sen hedelmiin minä tartun. Kuin rypäle tertot ovat sinun rintasi, hengityksessäsi on omenan tuoksu, sinun suusi maistuu jarolta viiniltä, joka kiihdyttää rakkauttani ja kostuttaa uinuvien huulet. Hääyöstä halutaan tehdä mitä suurin juhla, rakkauden huippu, rakkauden paratiisi, laulujen laulu. Rakkaani valittuni, sinä olet suljettu puutarha, lukittu tarha, sinetöity lähde, paratiisi, jonka purojen äärellä kasvaa granaattiomenoita, monia maukkaita hedelmiä, hennaa, nardusta, sahramia, kanelia, mausteruokoa ja suitsukepuita, mirhaa, aloeta, kaikkein parasta balsamia. Kaikkia näitä tässä mainittuja kasveja on käytetty eroottisessa rakkaudessa. Ja sama kohta jatkuu. Sinä olet puutarhan lähde, elävän veden kaivo, johon virtaavat Libanonin vuorten vedet. Neito vastaa. Nouse pohjatuuli, tule etelätuuli, puhalla minun puutarhaani, niin palsamin tuoksu leviää ja armaani tulee puutarhaansa nauttimaan sen hedelmistä. Mies vastaa. Rakkaani kihlattuni, minä tulen puutarhaani ja poimimaan mirhani ja palsamini. Avaan hunajakennoni ja syön hunajan, juon viinini ja maitoni. Muut sanovat, syökää ystävät, juokaa ja juopukaa rakkaudesta. Suljettu puutarha avautuu, neito on keskiössä. Laulujen laulun keskikohdassa. Lähde tekee puutarhan hedelmälliseksi, virtaava vesi elävöittää. Elävä vesi saa alkunsa elämän lähteestä. Miehen ja naisen välinen rakkaus ylittää kaiken muun ja saa ylistämään muut heidän kanssaan. Siis muutkin pääsevät mukaan, ei se ole heiltä pois. Hekin pääsevät lähemmäksi toisiaan. Laulujen laulun kuvaa näin Kristuksen ja hänen seurakuntansa välistä suhdetta. Se on se toinen ulottuvuus. Juutalaisuus, alkukristillisyys, kirkko ja mystikot ovat aina näin ymmärtäneet myöskin tämän korkean veisun. Että siinä on niin kuin kaksi tämmöistä linjaa, jotka muodostavat lopulta ykseyden. Ja nyt on hyvä muistaa, että myöskin suomalaisissa herätysliikkeissä on koettu tätä samaa. On tämä morsiusmystiikka. On ollut monenlaista herätystä, niin kuin on ollut tämmöinen hyppyherätyskin. Että jos meilläkin on ollut erilaista tapahtunut hengenuudistuksessa, niin yhteen aikaan oli hyppyherätys. Ihmiset hyppäsivät kirkon penkistä ja kiitos Jeesus.
Ja Miikka Ruovanen, professori, kertoi, oliko hänen iso isänsä Rovaniemen kirkon suntio. Niin sitten suntion tehtävänä oli aina jumalapalveluksen tai lestadiolaisseurojen jälkeen kerätä naisten huiveja kattokruunusta. Naiset kiersi pitkin kirkkoa ja huivit lensi ja riemuittiin Kristuksessa ja minä olen Kristuksen morsia. Voiko parempaa ihmiselle tapahtua? Kertokaa mulle. Ja nyt me muistetaan näitä ihmisiä, jotka on jo ymmärtänyt. Lauletaan, noustaan ylös, lauletaan 3, 4, 5 ja sitten pieni jatkuu vielä. 3, 4, 5. Siinä on, puhutaan Kristuksen morsiamesta. Ja kuka se on, niin laulusta selviää. Muistamme psalmin 23, jossa Herra on hyvä paimen. Kristus, kuningas, tuli paimeneksi ja sulhaseksi. Johannes 10, Jeesus sanoi, minä olen hyvä paimen. Siinä hän käyttää tätä ego eimi, minä olen, niin kuin Jumala ilmaisee itsensä näillä sanoilla. Kuningas itse vaatettaa häävieraat juhlaa varten. Puhdas synnistä pesty valkoinen puku karitsan häissä. Ilmestyskirjahan meille sitä kuvaa. Ja huomatkaa nyt, Raamattu on alusta loppuun asti suuri rakkauskirja. Alussa asetetaan avioliitto, sitten siellä on keskellä korkea veisu ja se päättyy taivaalliseen hääjuhlaan karitsan häihin. Ja tämä yhtyminen perustuu totuuteen ja vapauteen. Totuus ja vapaus, vastavuoroisuus on niin kuin kaiken lähtökohta. Laulujen laulu, mies sanoo, rakkaani valittu, niin sinä olet suljettu puutarha, lukittu tarha, sinetöity lähde. Mies houkuttelee avautumaan hänelle. Aviorakkaudesta jatketaan Kristuksen ja seurakunnan välisestä suhteesta. Suljettu puutarha avautuu todella puolisoille vain sitä kautta, että jakaminen on vastavuoroista. Yksinäinen, yksiääninen duetto. Sulhasen ja morsiamen sydämen liike suhteessa toisiinsa voidaan nähdä yhtenä tämän kirjan
tarkastelukohteena. Siinä, mitä heidän sydämensä välillä tapahtuu, ja samalla, mikä tapahtuu meillä sitten suhteessa Kristukseen, josta tässä jo alussa ystävämme Helje puhui. Hän käsitteli tätä Julia Norvitsilaista. Mies sanoo, miten kaunis oletkaan kalleimpani, miten kaunis on katseesi kyyhky silmä. Neito jatkaa. Miten kaunis oletkaan rakkaani, miten ihan olet. Miten vehreä on vuoteemme, setripuut ovat talomme seiniä, sypreksit kattonamme. Ja muistamme, kuinka Jumala siellä Raamatun alussa loi ihmisen. Ei ole ihmisen hyvä olla yksinään. Minä teen hänelle avun, joka on sopiva. Ja niin Jumala vaivutti ihmisen raskaaseen uneen ja otti sitten tämän yhden kylkiluista ja täytti sen paikan lihalla. Ja Jumala rakensi vaimon siitä kylkiluusta, jonka hän oli miehestä ottanut. Toi hänet miehen luo ja mies sanoi, tämä on luu minun luistani ja liha minun lihastani. Häntä kutsuttakoon miehettäräksi, sillä hän on hengestä miehestä otettu. Sen tähden mies luopukoon isästänsä, äidistänsä ja liittyköön vaimonsa, heistä tulee yksi liha. He olivat molemmat mies ja hänen vaimonsa alasti eivätkä hävenneet toisiansa. Kylkiluu viittaa sydämeen. Kylkiluusta muotoillaan nainen, joka rakastuu miehen ja rakkaus ikuistaa rakkauden. He täydentävät toisiaan. Ihminen on yksi mies ja nainen. Sulhanen kokoaa kaiken tuntemansa ihailun sanoiksi. Sydän ja silmä ihailevat häntä morsianta. Ihailu on yhteistä vastavuoroista. Ja toisessa kategoriassa kuningas itse Jeesus vaatettaa morsiamen, niin kuin oli puhetta. Hän vaatettaa kristityn, hänessä olemme täydellisiä, virheettömiä, anteeksi annettuja. Me olemme pyhitettyjä hänen ylitsevuotavassa rakkaudessaan. Laulujen laulu tuo pelastushistorian avaimen. Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Avioliiton kautta Jumala kartuttaa lastensa lukumäärää. Jälkeläisten myötä Jumalan tahto, Kristuksen ruumis kasvaa. Ja näin tämä Kristuksen rakkaus saa levitä sukupolvelta toiselle. Ja tämä tapahtuu juuri laulujen laulun kuvaaman rakkauden kautta. Avioliittoteologian ydin on siis Jumalan kansan kartuttaminen. Lisääntykää, täyttäkää, maa sanottiin vielä jo paratiisissa. Ja Jumalan kolminaisuus kutsuu ihmistä liittymään tähän kolminaisuuden sisäiseen rakkauteen. Paavali kirjoittaa, mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi, että hän olisi esikoinen monien veljien joukossa. Avioliitto on siis itsensä antamista. Paavali kirjoittaa, miehet rakastakaa vaimojanne niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä sen edestä. On siis annettava vilpittömästi itsensä ja myös kärsittävä toisen edestä. Kenties suuri osa avioliiton ongelmia johtuu siitä, että puolisosta etsitään onnen täyttäjää. Tuota taakkaa on äärimmäisen vaikea kenenkään vajavaisen ihmisen kantaa, varsinkin jos elämä vain tässä ajassa on kaikki eikä ole ikuisuutta. Kristityt uskovat, että tuo täydellisen onnen kaipuun tavoite, kiintopiste on kuitenkin iankaikkisessa elämässä ja Jumalassa itsessään. Siksi ei pidä eikä voida asettaa puolisolle täydellisyyden vaatimusta, jos hän ei sitten kykenekään sitä täyttämään ja näin elämämme romahtaa. Kristillisen ihmiskuvan mukaan lankeemus vaikuttaa sen, että vilpitön lahjoittaminen muuttuu haalimiseksi. Rakkaus antaa, mutta himo ottaa. Tuntemamme häpeän tunne on itsepuolustusmekanismi, joka suojaa meitä joutumasta muiden hyväksikäytön kohteeksi. Paavali Johannes II sanoo, ihminen on persona, eikä häntä saa käyttää välineenä. Se on täysin vastakkainen väestöliiton valistukselle, jossa sanotaan, silloin on hyvä hetki harrastaa seksiä, kun himottaa enemmän kuin pelottaa. Siksi ruumiin teologian kannalta on mahdoton hyväksyä esimerkiksi yhden yön suhdetta. Ruumis kertoo, olen sinun ja olen valmis sitoutumaan kanssasi mahdolliseen uuteen persoonaan.
joka rakkaudestamme syntyy. Sen sijaan onkin kyse välineellistämisestä, ihmisen hyväksikäytöstä. Ei siis mistään aidosti itsensä täysin antavasta, vaan itselleen haalivasta, joka ei kuitenkaan tyydytä. Rakkaus kasvattaa vastuuseen, sitoutumiseen ja avoimuuteen. Etenkin miesten kulttuurissa saatetaan vertailla sitä, että kuka nyt on onnistunut valloittamaan eniten naisia. Voi miettiä, kumpi on kauniimpaa ja kunnioitettavampaa. Kaataa 30 vai odottaa ja omistautua yhdelle oikealle. Ihmisten välineellistäminen ei lopulta tyydytä. Se ei kerro persoonien kohtaamisesta siitä, mistä syvimmiltään ja kauneimmiltaan on kysymys. Omatuntomme tietää, että rakkaus on ikuista ja sen kuuluu kestää. Emme halua tulla rakastetuiksi hetkeksi. Haluamme, että meidät hyväksytään kokonaisena ja pysyvästi. Koskaan ei ole liian myöhäistä tehdä valintaa toisenlaisen elämän eteen. Tämä on kristillinen radikaali vaihtoehto rikkinäisiä sydämiä tuottavalle ajallemme. Ja kaiken ytimessä on persoonien välinen yhteys. Eli tämä pätee tämä lahjan laki. Eli ihminen löytää itsensä, kun vilpittömästi antaa itsensä lahjaksi. Miksi? Koska kolminaisuus on perimmäinen todellisuus ja se on persoonien välinen ykseys, yhteys ja perhe. Ja sitten iso asia. Avioliitossa ja ehtoollisessa on kyse kummankin ruumiin antamisesta. Jokaisessa kirkossa pidettävässä ehtoollisessa on vapaaehtoista ja vastavuoroista antamista. Kristus antaa ruumiinsa ja verensä morsiamelleen rakkaudesta häneen. Morsian ottaa sen vastaan ylistäen ja nauttien. Näin morsiamesta tulee yksi liha Kristuksen kanssa, Kristuksen ruumis. Avioliitossa puolisot antavat toisilleen ruumiinsa, heistä tulee yksi liha. Kristuksen ruumiin kaikki jäsenet yhtyvät Kristuksen kautta toisiinsa. Tämä yhteys vahvistuu jokaisessa ehtoollisen vietossa ja siksi se on niin tärkeä. Eukaristia ehtoollinen on kaikkein ylistetyin hääjuhla, johon ylkä johdattaa kirkon neitsyt morsiamensa, jolloin me kaikki tulemme lihaksi hänen lihastaan ja luiksi hänen luistaan, näin kirjoitti Nikolaus Kapasilas 1300-luvulla. Katolinen kirkko opettaa ja ortodoksinen Marian ainaista neitsyttä. Minkä ihmeen takia käytetään sanoja puhdas neitsyt? Eikö juuri siksi, että Herra tarkoittaa uskon, toivon ja rakkauden eheää koskemattomuutta? Aikoessaan siis tehdä kirkon sydämen puhtaan koskemattomaksi, hän toteutti ensin tämän Marian ruumiissa. Kaste merkitsee avioliiton solmimista Kristuksen kanssa. Avioliitto puolestaan uuden minän syntymistä Jumalan armosta. Et kun Jumala on kaikki nämä ihanat ja hienot asiat luonut ja antanut ne meille, niin nostakaamme nämä siihen arvoon ja kunniaan, joksi Jumala on ne tarkoittanut. Olkaa siunatut.